Kiitos Risto Kiiskilä, että saamme haastatella sinua. On kunnia tutustua sinun sotatarinaasi rintamalla monissa toimissa, kuten sotilaana ja nykyisin myös sotaveteraanina. Haastattelumme tärkein idea on saada kuulla sinun kokemuksien, tuntemuksien ja tietojen kautta lisää tietämystä toisesta maailmansodasta sinä aikana, kun sinä olet ollut siellä. Tiedot tulevat projektiimme toisesta maailmansodasta, jota suoritamme Sammon keskuslukiossa ja dokumentoidaan videokameran avulla. Mitä tehtäviisi kuului rintamalla? No, minä olin rintamalla sitten konekiväärikomppaniassa, eli sitten konekivääriryhmässä yhtenä ryhmän jäsenenä. Mä olin nuori mies siinä rykmentissä JR57, että mä olin niin kuin täydennyksenä mennyt, että ne toiset olivat 2-3 vuotta vanhempia. Ja minä olin semmoinen täydennysmies ja konekiväärissähän on niin kuin periaatteessa yksi ryhmä ja yksi konekivääri ja sitä hoidetaan sitten semmoisella porukalla. Niin pääasiassahan meidän tehtävämme oli sitten vartiossa käyntiä, että pääasiassa me yöaikana pidettiin sitten koko yö, oltiin sitten vuoron perään vartiossa siellä etulinjan montussa kaiken varalta. Joo. Olitko talvisodassa, jatkosodassa vai molemmissa? No, minä olin kyllä kaikissa sodissa sillä tavoin, että kun talvisota syttyi, niin minä olin 14-vuotias ja täytin sitten joulukuussa 15. Mutta minä olin silloin saanut jo sotilaskoulutuksen suojeluskunnan poikaosastossa ja olin sitten talvisodan ajan kiväärimiehenä kotirintamalla Huittisissa, jossa pidimme sitten kaikenlaisia siltavartioita ja puhelinkeskuksia vartioitiin ja sellaista, pääasiassa sellaista toimintaa, mutta joskus oltiin jopa desanttijahdissa sitten. Mutta esimerkiksi minä olin silloin sitten ihan sotakelpoinen jo, että olin hyvä ampuja ja meillä oli sotilaskiväärit ja toimittiin sotilaana talvisodassa. Varsinaisesti minä sitten sotaan lähdin armeijan leivissä sitten tammikuussa 1943. Että olin silloin sitten ensin sotaväessä puoli vuotta ja sitten Kannaksella ja sen jälkeen sitten jopa sotavankeudessa, että marraskuun 22. päivä pääsin sitten vankienvaihdossa Suomeen vuonna 1944. Joo. Missä päin Suomea sodit? Siis sodin. Siis Kannaksella ja Karjalan Kannaksella me olin koko ajan, siis kun me Kouvolasta menimme Viipurin kautta sitten täydennysmiehiksi, niin menimme Kannakselle ja minä olin siellä Kannaksella sitten eri paikoissa ensin Raudun metsäpirtissä siellä lähellä Laatokkaa ja sitten Lempaalassa. Siellä on oikeastaan niin kuin vanhan rajan Venäjän puolella se Lempaala, että se on ihan niin kuin sukulaispitäjä tänne Tampereelle, mutta se on tosiaan Lempaala eikä Lempäälä. Niin siellä olin sitten yhden talven ja siellä sitten haavoituinkin. Ja sen jälkeen tuli se liikkuva sota, että olin sitten eri paikoissa Vuoksalassa, Vuosalmella ja siellä jouduin sitten sotavangiksi ja sitten olin näillä vankileireillä ensin Kannaksella, Kyyrälässä, Perkjärvellä ja sitten Inkerimaalla, Volosovussa ja sitten viimeksi Tserepovitsissa siellä Moskovan pohjoispuolella Volkanvarrella. Sieltä sitten lähetettiin, että pääsin sitten onnellisesti ensimmäisessä vankilähetyksessä Suomeen, vaikka olin silloin jo kuolemaisilla, niin että se kunto oli niin huono.